Onko sulla atooppinen iho? Jatkuvaa kutinaa tai ihottumaa, joka ei vaan rauhoitu. Voi olla, että oot kokeillut vähän kaikkea, perusvoiteet, apteekin rasvat, mutta silti iho on pysynyt ärtyneenä. Atooppisella iholla sen suojakerros on häiriintynyt, eikä iho pysty pidättämään kosteutta. Tämä aiheuttaa punotusta ja ärsytystä iholle, sekä iholla jyllää yleensä myös tulehdus. Myöskin ihon hyvät mikrobit on epätasapainossa. Tavalliset perusvoiteet tekee kyllä suojaavan kalvon iholle ja estää kosteutta haihtumasta, mutta ne ei hoida ihottumia monipuolisesti. Atooppinen iho tarvii tietysti kosteuttavia ainesosia, mutta sen lisäksi olisi hyvä käyttää tulehdusta rauhoittavia ainesosia ja suosia omega-3-pitoisia rasvahappoja, jotka on tervehdyttäviä iholle. Ihon mikrobitasapainosta huolehtiminen on myös tosi tärkeää, sillä hyvät mikrobit pitää huonot tulehdusta aiheuttavat mikrobit loitolla. Me kehitettiin Flow Cosmeticsilla juuri tähän tarkoitukseen Propolis Probiotics-voide. Propolis ja eteriset öljyt rauhoittaa tulehdusta ja kutinaa. Hampunsiemen, tyrni ja shea voi palauttaa ihon kosteustasapainon ja vahvistaa ihon suojakerrosta. Ja probiootit tukee ihon hyvää bakteerikantaa. Tämä on kehitetty ja valmistettu Suomessa ja täysin luonnollisista ainesosista, joten jos sä kaipaat helpotusta sun ihottumiin, niin kannattaa tutustua tähän tuotteeseen. Tämä on auttanut jo tosi monia muitakin ja tämä voi auttaa suakin.